Hyvää iltaa kaikkein mukavasti teitä sinulle näinkin paljon. Äärioikeistolaiseen keskustelutilaisuuteen, jota olet ollut järjestämässä JKL-kollektiivi, Jyväskylän yhteiskunnallinen opisto ja vasemmistonuoret. Tänään meillä on vieraan täällä Li Andersson ja Mikael Brunila, jotka yhdessä Dan Koivulakson kanssa ovat olleet kirjoittamassa kirjaa Äärioikeisto Suomessa, vastarintamiehiä ja metapolitiikkaa, joka on ensimmäinen kattava selvitys 2000-luvun uusista äärioikeistolaisista liikkeistä Suomessa. Li ja Mikael, haluat seuraavaksi puhua tämän kirjan teemoista noin 40 minuutin ajan. Ja sen jälkeen on teillä kaikilla mahdollisuus myöskin osallistua tämän keskusteluun. Muistuttaisin tässä myös siitä, että Jyväskylän yhteiskunnallisen opiston syvältä sarjan keskustelut tulisivat jatkua pakkopaineessa jälleen ensi kuussa, jolloin puhutaan perustulosta. Ja myöhemmin keväällä myöskin puhumassa pakkopaineessa ovat muun muassa Syksy Räsänen ja Tere Vade. Eli jos nämä asiat kiinnostaa, niin tuolta sivupöydältä löytyy kevään ohjelmia, siitä voi ottaa mukaan. Mutta nyt pidemmittä puhetta annan puheenvuoron Li Anderssonille ja Mikael Brunila. Joo, kiitos. Mä voisin ehkä lyhyesti sanoa ennen kuin mä päästän mikään ääneen. Eli suurkiitokset tilaisuudesta tulla tänne puhumaan. Tässä on tosi paljon porukkaa ja se on toki tosi mukavaa nähdä. Nyt vähän harmittaa myöskin, kun näkee, mitä paljon porukkaa täällä on, että meillä ei ole yhtään kirjoja mukana myytäväksi. Pahoittelut siitä, mutta että niitä saa netistä, kuulemma täälläkin on ollut suomalaisessa kirjakaupassa myynnissä. Ja sit kannattaa, jos on useampi ihminen, joka haluaa sitä kirjaa lukea, niin kannattaa joko kierrättää niitä tai sitten tilata porukalla innostaa. Et mä en usko, että olisi mitenkään mahdollista saada joku hyvä diili, jos niitä jollain kerralla paljon monelle. Mä tietenkin, koska tämä kirja on niin teemoltaan aika laaja ja se etenee kronologisesti vaikealla tavalla, niin jos me nyt halutaan esitellä niitä teemoja vähän, niin mä ajattelin tehdä niin, että me pidetään vuorotellen yksi tämmöinen alustuspuheenvuoro ja käsitellään vähän eri teemoja. Ja sitten sen jälkeen toivotaan, että teillä on kysyttävää ja onnekin vetäjällä on kysyttävää, että me päästään niin sen keskustelun kautta sitten käsittelemään kaikkea muutakin, mitä me ei nyt käsitellä meidän alustuksissa. Yes. Mutta että jos on kysyttävää tai kommentoitavaa, niin ainakin puheenvuoron aikana saa nostaa käsi ja pystyy. Joo, kiitos. Kyllä sunkin puheenvuoron aikana tietysti saa nostaa käsi pystyy. Joo, eli mä oon tosiaan Mikael Brunila, yksi näiden kirjoittajista, ja mä pidän tämän ensimmäisen pidemmän puheenvuoron tässä. No, koska mä oon muun muassa tästä kirjasta, niin mä ehkä luonteva lähtee liikkeelle kysymyksestä, eli miksi mä oon kirjoittanut tämä kirja, miksi just nyt? Yksi vastaus on tietysti täysin itsestään selvä. Jos me katsotaan Suomen tilannetta tällä hetkellä, tai viime vuosilta, niin me nähdään, että äärioikeistolaiset liikkeet on vahvempia kaikilla yhteiskunnallisilla tasoilla kuin 20 vuoteen. Meillä on mittausajankohdasta tai mittauksesta riippuen perussuomalaiset kolmantena tai neljäntenä suurimpana puolueena Suomessa. Meillä on ensimmäistä kertaa 15 vuoteen järjestäytynyt uusnattiryhmä, joka toimii suhteellisen tehokkaasti, vaikka se on toistaiseksi erittäin pieni kaduilla, Suomen vastarintaliike. Suomen suurin poliittinen foorumi, HOMMA-foorum, siis HOMMA-foorum on Suomen suurin poliittinen foorumi. Ja yleisestikin ottaen tuntuu, että yhteiskunnan kunnollinen ilmapiiri tällä hetkellä on vastaanottavainen oikeasta radikaaleille ajatuksille. Tietysti syynä ei ollut vain Suomen tapahtumat, vaan myös kansainväliset tapahtumat. Uitojen saaren tragedia ja äärioikeiston vahvistuminen Euroopassa laajemminkin. Syyksi me haluttiin jotenkin kirjoittaa näistä, ei ole tietenkään vaan se, että nämä tapahtumat on ajankohtaisia, vaan myös se, että meidän mielestä jotenkin ne käsitteet ja ne tavat puhua näistä asioista on ollut puutteellisia Suomessa, ja me ollaan haluttu tuoda tähän keskusteluun oma panoksemme. Me ollaan haluttu pohtia, että miten teoreettisesti ja käytännöllisesti lähestyttää, että miten niin kuin toimittajina tai teoreetikkoina tai poliittisina aktivisteina näistä asioista pitäisi puhua. Lähtökohtana meillä on se, että äärioikeista piirissä on tapahtunut tärkeitä laadullisia muutoksia, joita monet aktivistit ja toimittajat
vaikka Suomessa paljon laadukasta keskustelua, ei ole kyennyt ottamaan huomioon. Ja näitä laadullisia muutoksia erityisesti me haluttiin dokumentoida tässä kirjassa. No, kun puhutaan äärioikeistosta, on kielenkin aina otettava huomioon toinen maailmansota ja se kriisi, jonka ääreen fasismi ja natsismi joutuu toisen maailmansodan päättymisen myötä. Euroopassa se tarkoitti monessa maassa sitä, että syntyi laaja antifasistinen konsensus, että käytännössä, vaikka esimerkiksi lainsäädännön tasolla, niin fasistiset järjestöt oli täysin suljettuja julkisesta keskustelusta. Suomessa Moskovan välirauhansopimuksen nojalla fasistiset järjestöt oli käytännössä kiellettyjä kokonaan. Ei ollut siis melkein mitään tilaa fasistisille järjestöille toimia heti sotien jälkeen Euroopassa. No, tämmöisessä tilanteessa mikä tahansa poliittinen liike joutui tietenkin pohtimaan täysin uudelleen, että mitä helvettiä ne on tekemässä, minne ne on menossa, mitkä ne tavoitteet on, jotta ne voisi jotenkin päästä mukaan taas toimintaan ja analysoimaan sitä yhteiskuntaa, jossa ne toimii. Yksi ehkä mielenkiintoisimmista vastauksista tähän äärioikeiston kokemaan kriisiin tuli meidän nähdäksemme Ranskassa, jossa fasistiset liikkeet toisen maailmansodan jälkeen parin vuosikymmenen ajan yritti erilaisia juttuja päästäkseen jotenkin takaisin relevantiksi yhteiskunnalliseksi toimijaksi. Yritettiin terrorismia, yritettiin parlamentaarista politiikkaa, tapeltiin vasemmistokaan kaduilla, kirjoitettiin uutta ja terävämpää teoriaa ja kritisoitiin Mussolinin ja Hitlerin kokeiluja. Paradoksaalisesti kyllä ehkä niin kuin suurin läpimurto tälle Ranskan äärioikeistolle tapahtui vuonna 1968, eli samana vuonna, kun vasemmistolaiset liikkeet, työläiset, opiskelijat kapinoi laajalla rintamalla, ei vaan Ranskassa, vaan ympäri maailmaa. Ranskassa oli samana vuonna perustettu sellainen ajatushautomu kuin Grese, joka oli lähinnä semmoisten oikeistoradikaalien, konservatiivisten, fasististen älykköjen kokoontumispaikka. Näille tyypeille tämä vasemmiston 68-kapina tuli täydellisenä järkytyksenä. Nämä vasemmistolaiset liikkeet ilmeni näille sen ajan ranskalaisille fasisteille uskomattoman vitaalisena eli elinvoimaisina ja niiden kyky jotenkin tarjota poliittisia vaihtoehtoja, jotka ei ollut samastettavissa vaan neuvostokommunismiin eikä amerikkalaisen liberalismiin oli vaikutti uskomattomalta. No, 68 vasemmisto sittemmin ainakin fasistisen analyysin mukaan epäonnistui jossain määrin, mutta se onnistui yhdessä asiassa. Se onnistui valtaamaan yliopistot, se onnistui valtaamaan isot mediatalot, se onnistui luomaan eräänlaisen kulttuurisen hegemonian, tuottamaan jonkinlaisen käsityksen siitä, että mikä on jotenkin itsestään selvästi hyvää yhteiskunnassa. Se onnistui tuottamaan suuren arvovallankumouksen, jonka seurauksena esimerkiksi monikulttuurisuudesta ja feminismistä tulee sen itsestään selviä, tai todellakaan itsestään selviä, mutta kuitenkin todella vahvoja yhteiskunnallisia ajatuksia ja sellaisia, jotka vaikutti laajasti siihen, että minkä katsottiin olemaan jotenkin hyvää yhteiskunnassa ja sellaista, mitä piti tavoitella. Näiden tapahtumien seurauksena fasistit rupesivat lukemaan Gramscia, eli italialaista kommunistista ajattelijaa, joka on kehittänyt ajatuksen kulttuurista hegemoniasta, joka merkitsee just sitä, että jos haluaa menestyä politiikassa, ei riitä sitä se, että tavoittelee vaan suoraa poliittista valtaa, vaan pitää myös muuttaa sitä, että miten ihmiset toimii yhteiskunnassa ajattelee. Ei, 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 ei
tyypistä, mutta yleensä tämä on ollut aina isompi ongelma kuin meillä. Tämä oli jossain määrin tiedostettu. Olisiko sitten ehkä puhua tekoinen siitä, että sit kun ihmiset lähtee täältä pois, että jengi ei lähde silleen yksitellevän, vaan niin kuin jostain porukoissa. Joo. Tai jostain tällaisesta, en tiedä, onko järjestetty. Kuuluuko sisällä? Joo. Tuolla hyppäs 3 patriottia puukkoja ja pullotassu taas paljon. Miten se on tapahtunut? Oletteko soittanut poliisille? Joo, siis vahtimestari on soittanut, että on pullon se öljy tai tärmä. Oletko kaikki kuukkoista? No, mulla vähän nenää, mutta ei paljon. Puukolla ei osuutu penekään, mutta vakavissa kyllä lyötiin. Ensiapu tulee ehkä katsoa, jos on puukko. Täällä on puukko. Ketä on lääkäriä paikalla? Ei vielä, mutta hei. Painuko nää natsit menemään jo? Ne pääs karkuun, mutta ne oli kyllä tunnistettavissa. Eikö näin kannattaa olla vielä täällä, niin että täällä ylimääräisiä kanssa saadaan, niin hoitaa kytäyttä. Välissä, että jos kaikki pitää huolta siitä, että kukaan ei lähettää yksin, mä ajattelen niin pienryhmiä mielellään 10 tyyppiä, jos on 3 asennettua patriottia, niin ei 5 tyyppiäkään riitä, vaan olisi parempi, että ne on paljon isompiakin ryhmiä. Tai sitten lähdetään kaikki yhdessä ryhmässä jollekin, mä en tiedä, joku keskustelu tai kiinnostus on vaarallista.
ihan tosiaan kuten äsken ehdotettiin, niin varmaan voidaan tästä sitten tilaisuuden ohi niin lähteä kaikki yhdessä tuonne keskustan suuntaan. Tässä vaiheessa jos sovitaan, että tästä ei kukaan niin lähde sitten ohin tai enemmän. Mutta varmaan voidaan kuitenkin jatkaa sitten keskustelua tai tästä olisi, ja mitä sitä suuremmat syyllä. Haluan tästä kysyä, että olette käyneet, tai olisi ensimmäinen paikka, mistä olette käyneet esimerkiksi. Onko tällaista tapahtunut aiemmin, että tuntuuko ne seuraava teitä vähän? Ei, paikka vaan sitä ihanaa. Ei siis meidän tietojen mukaan tämä uhkakuva on niin kuin kohdalla. Joo. Vakavimmainen kohdallaan. Me ei joutua edeltäisi puhua kovin paljon patrioteista, koska meidän mielestä meidän varmasti poliittinen uhka, vaan on nimenomaan uhka tällä tasolla. Eli kaikille tyypeille, jotka toimii jotenkin politiikan marginaaleissa, anarkisteille, vasemmistolaisille, autonomeille, queer-tyypeille ja sitten tietysti siirtolaisille. Eikä se niiden tuottamu uhkaa väkivallan uhka, mutta ne ei pysty tarjoamaan mitään poliittisia vaihtoehtoja. Sanotaan varmasti niistäkin muutama sana sitten lopuksi. No joo, jaksaanko ihmiset kuunnella tätä teoreettista katsausta Ranskasta päin jälkeen? No ehkä mennään enemmän suoraan, mä nopeasti kertaan tämän asian. Eli se, mitä siellä nyt Ranskassa silloin tapahtui ja mikä näkyy tänäänkin, on, että tavallaan fasistit uudistit kokonaan strategiassa. Ei kaikki tyypit, jos katsotaan vaikka Patriottikomin tyyppejä, niin ei ne ole samalla tavalla. Ne on tosi perinteisiä natseja monessa suhteessa. Mutta joo, eli tapahtui jonkinlainen niin älyllinen, en vallankumous, mutta silleen murtuma siinä vaiheessa. Ja yksi tärkeä asia oli se, että fasismi, tai siis, sori ajatus vähän katkeaa tämän jälleen jälkeen, mutta sotien jälkeiset fasistithan joutui toimimaan ympäristössä, jossa ei ollut enää eurooppalaista imperialismia sen muodossa. Elikkä elettiin tällainen postkoloniaalisessa todellisuudessa. Se tarkoitti sitä, että yhtäkkiä valkoiset ihmiset pystyttiin julistamaan uhreiksi sen sijaan, että olisi vallottajia. Tämä oli yksi keskeinen lähtökohta. Lähdettiin siitä, että valkoiset ei ole välttämättä, no, joo, valkoiset on parempia, mutta valkoiset on myös uhanalaisia. Valkoinen sivilisaatio, valkoiset kulttuurit on uhanalaisia. Nämä ranskalaiset teoreetikot kehittivät sellaisen käsitteen kuin etnoturalismi, mikä oli tavallaan niin vastinen aluevaltaus liberaalin ajatteluun. Ruvettiin kelaamaan, että okei, että jos liberaalit puhuu oikeuksista ja siitä, että jokaisella kansalla tai kulttuurilla on oikeus olemassaoloon, niin vedetään sää paljon pidemmälle. Puhutaan siitä, että jokaisella rodulla on oikeus olemassaoloon. Ruvetaan puhumaan sen sijaan, että olisi yksi rotu, joka on parempi, tai yksi kulttuuri, joka on välttämättä selvästi ylivoimainen siihen, että on kulttuurien moninaisuus, ja tätä moninaisuutta pitää varjella. Eli onnistuttiin puhumaan, tai tavoittelemaan oikeastaan aika samoja asioita, mutta puhumaan niistä asioista paljon pehmeämmin. Ruvettiin puhumaan identiteetistä, siitä, että mitä tarkoittaa olla valkoinen, mitä tarkoittaa olla ranskalainen, mitä tarkoittaa olla eurooppalainen. Yritettiin muotoilla positiivinen määritelmä siitä sen sijaan, että puhutaan negatiivisesti toisesta kulttuureista siitä, että miten positiivisesti tarkoittaisi olla ranskalainen vaikka. Ja ennen kaikkea tämä, että ruvettiin puhumaan oikeuksista, siitä, että on oikeus eroon, oikeus monimuotoisuuteen ja tosiaan siitä, että jokaisella kansalla on oikeus olemassaoloon. No se liike, joka on parhaiten populaarisoimaan nämä teemat, oli tietenkin Front National, eli Euroopan tärkeä oikeistoradikaali puolue, joka sai läpimurron 80-luvulla, kun Ranskaa koetteli laajamittainen yhteiskunnallinen kriisi. Kriisi, joka oli oikeastaan taloudellinen, mutta joka Front National onnistui kehystämään kansallisen identiteetin kriisiksi. No joo, eli näihin strategioihin, mitä tämä uusi oikeisto kehitti Ranskassa, se oli tosi paljon sellaista niin semanttista ja kielellä pelaamista, että yritettiin löytää uusia tapoja ilmaista vanhat asiat.
siinä vaiheessa, kun Neuvostoliitto kaatui, eikä pystytty puhumaan enää suorasta niin bolshevismista vihollisena tai kommunismista, niin ne alkoivat puhumaan mondialismista ja globalisaatiosta. Siitä, että globalisaatio on tasapäistävä voima, joka tuhoaa kaikki maailman kulttuurit ja tuottaa vain yhden massakulttuurin, joka kuulostaa varsin vasemmistolaiselta. Ruvettiin puhumaan ei vaan xenofobiasta, vaan xenofiliasta, että ne olisivat ihmisiä, jotka rakastaa ulkomaalaisia. Ja ylipäätään teettämään tällaisia niin uudissanoja. No Suomen tää tavallaan ranskalaisen oikeiston kela on tullut sekä suoraan että epäsuoraan. Front National on vaikuttanut ihan suoraan IKL:ään, eli siihen fasistipuolueeseen, joka toimi 30-luvulla, joka perustettiin uudestaan Suomessa 90-luvulla. Ja IKL kautta Suomen sisuun ja sitten perussuomalaisia ja niin päin pois. No, on vaan ainakin kerrottava jälkeen. Joo, on vaan vähän vaikea pitää jotenkin paskakasassa taas välikohtauksen jälkeen. No joo, mutta siirrytään tosiaan Ranskasta Suomeen. Suomessa tosiaan 90-luvulla oli ihan samassa tilanteessa tavallaan kuin Ranskassa joskus 40-luvulla tai 50-luvulla. Eli vasta 90-luvun alussa fasistiset liikkeet tavallaan käytännössä sai mahdollisuuden toimia uudestaan. Ja silloin perustettiinkin monia pieniä liikkeitä. Tuli paljon pieniä ryhmiä. Joensuussa muodostui tämä skiniliike. Perustettiin tosiaan tämä IKL-puole uudestaan. Ja monia erilaisia pieniä ryhmiä. Näistä ryhmistä niin progressiivisin tai semmoinen tavallaan eniten eteenpäin katsova oli varmasti Suomen Sisu, joka IKL kautta otti tosi paljon vaikutteita just Ranskasta. Teemu Lahtisella, joka on ollut Suomen Sisun perustajajäsen ja sen pitkäaikainen puheenjohtaja, oli musta tosi hyvä tai kuvaava puheenvuoro A-talkissa joskus 2005. Jossa se selitti, että kyllä se mielestäni on ok, että kaksi eri kulttuurista olevaa ihmistä rakastuu toisiinsa ja löytää toisensa, mutta jos tällaista sekoittumista tapahtuu laajalla tasolla, niin se ei näe, mitä myönteistä tästä voi seurata, että se on kuin Neuvostoliitossa, jossa kaikista yritettiin tehdä samaa. Se, mitä Suomessa on tapahtunut, on, että on nimenomaan ammennettu tästä ranskalaisesta jutusta sekä suoraan että epäsuoraan. Suomen Sisu. Eli vuonna 1998 perustettu ääriöikäisellainen järjestö, joka on sitten vaikuttanut paljon perussuomalaisiin, on puhunut aktiivisesti siitä, että kansojen monimuotoisuuden puolesta täytyy toimia ja että Suomen Sisu puolustaa suomalaista Suomea ja eurooppalaisessa Euroopassa. Suomessa siis on tunnetuin henkilö tai jäsen on varmasti Jussi Halla-aho, joka 2003, jonka kaikki täällä tietää kuka se on, joka 2003 perusti bloginsa Skriptar. Halla-aholla sitten muut on aika usein jotenkin esittänyt oman maahanmuuttokritiikin sen jonkinlaisena rationaalisena kustannuslaskelmana, jossa vaan kylmästi katsotaan, että paljon maahanmuutto maksaa Suomelle ja suomalaisille. Halla-ahoinen ja muiden tyyppien ajatusten taustalla on tietysti myös, tai on niin radikaali monikulttuurisuuden kritiikki, minkä lähtökohdasta nimenomaan tässä ranskalaisessa tavassa ajatella, että ei ole mahdollista, että on, että eri kansat, tai ensinnäkin se, että lähdetään siitä, että voidaan määritellä joku etnisesti homogeeni ryhmä, ja että näitä ryhmiä ei voi sekoittaa tai seuraa jotain erittäin pahaa. Se, mitä nämä sisulaiset ja muut on tehnyt, ne on tosiaan aika onnistuneesti tavallaan lähtenyt mukaan tämmöiseen niin kuin liberaaliin tai tavallaan tuon haltuun liberaalia tapaa puhua yhteiskunnallisista asioista. Eli jos puhutaan vaikka maahanmuutosta, niin lähdetään vaikka naisten oikeuksista, lähdetään siitä, että maahanmuuttajat raiskaisivat enemmän naisia, tai lähdetään siitä, että islam on aika homovastainen uskonto. Ehkä otetaan tavallaan lähtökohdaksi se, että on olemassa joku hyvä liberaali Eurooppa, jota pitää puolustaa näitä pahoja maahanmuuttajia vastaan.
Suomessa iso oli tosiaan, se oli 90-luvulla vielä vain yksi useasta toimijasta, mutta ja kuten Ranskassa nämä tyypit otti tavoitteekseen sen, että niin pitää puhdistaa tämä, tai tavallaan niin kuin luoda sisäsiisti rasistinen diskurssi, joku rasistinen keskustelu. Eli sisulaiset ei varmastikaan siinä mielessä iloisia, tai siis ne nimenomaan lähti toimimaan esimerkiksi niin Joensuun natsiskineen tuottamaan leimaa vastaan, ne lähti toimimaan sellaisten sekopäiden kuin Kuisma tuottamaan leimaa vastaan, sellaisten kansallissosialististen äärioikeistolaisten, jotka tavallaan toteutti tällaisten koppalakki natsien stereotypiaa. Sisulaiset otti 2000-luvun alussa tavoitteeksi, että niiden pitäisi saada jonkinlainen hegemonia niin sanotusta kansallismielisestä liikkeestä. Sisulaiset perusti keskustelufoorumin, jonne koko tämä liike pystyi kokoontumaan, mutta samalla ne onnistui tavallaan täyttämään sen tilan, mikä syntyi 90-luvun lopussa, kun monet aikaisemmat näistä liikkeistä jotenkin marginalisoi itsensä. Joensuun tyypeistä monet meni vankilaan, ja nämä aikaisemmat koppalakkinatsit tavallaan vaipuvaan unholaan. Se, mikä oli sisulaisten keskeinen tavoite, niin ne perustajajäsenen Teemu Lahtisen mukaan 2000-luvulla oli maahanmuuttopolitiikan muuttaminen politiikaksi, nimenomaan se, että keskustellaan maahanmuutosta semmoisena, että se ei ole itsestään selvää, että se on jotenkin myönteinen asia. No monen mielestä varmaan se ei ole koskaan ollutkaan näin. Suomalainen yhteiskunta on ollut, ei koskaan ollut kovin maahanmuuttajamyönteinen. Mutta sisulaisten mielestä tämä kehitys oli kuitenkin mennyt liian pitkälle ja jotenkin suomalaisessa yhteiskunnassa oli tämmöinen kulttuurinen hegemonia, joka tavallaan muistaa, miten nämä ranskalaiset ajatteli siitä, että marxilaiset olisivat valtaamaan, onnistu määrittelemään sen, että miten asiasta puhutaan yhteiskunnassa. No joo, se tapa, millä tietysti nämä tyypit on lähtenyt puhumaan maahanmuutosta nyt 2000-luvulla, on ollut suhteellisen notkeita ja suhteellisen kekseliästä. Se on nimenomaan ollut sitä, että ne on välttänyt niitä vanhoja ansoja tai niitä stereotypioita, mitä fasistiseen tai äärioikeistolaiseen toimintaan on perinteisesti liitetty. On tuotettu paljon uudistamaan ja puhutaan maahanmuuttokritiikistä rasismin sijaan. Joidenkin tutkimusten mukaan maahanmuuttokritiikki, siitä puhuttiin vielä lainausmerkeistä vuonna 2008, mutta aika nopeasti siitä tuli toimittajille sellainen bulkki käsite, jota ne rupesi käyttämään kritiikittömästi näistä liikkeistä. Mutta onko nämä sisulaiset tai tämä nykyinen maahanmuuttokriittinen liike sitten fasistinen, onko se äärioikeistolainen vai mitä se on? Me ollaan tässä kirjassa lähdetty siitä, että me ollaan puhuttu fasismista ideologiana. Paljon hyvää fasismianalyysiä on tehty silleen, että puhutaan fasismista esimerkiksi silleen, että mikä sen funktio on vaikka suhteessa johonkin talouskriisiin. Miten vaikka fasistiset liikkeet toimii yhdessä kapitalistien kanssa 20- ja 30-luvulla. Tämä ei ole meidän lähtökohta, vaan me ollaan nimenomaan haluttu tarkastella fasistista ja äärioikeistolaista ideologiaa. Meidän määritelmän mukaan fasistit tavoittelee orgaanista yhteisöä. Ne näkee, että on olemassa luonteva tapa järjestää ihmisyhteiskunnat on etnisesti homogeenisiin ryhmiin, joiden sisällä ei ole mitään sisäisiä ristiriitoja. Samoin fasistit on vallankumouksellisia. Ne haluavat jonkinlaista paluun menneisyyteen tekemään kansallisen vallankumouksen. Tämä on ehkä se, mikä erottaa muista äärioikeistolaisista. Äärioikeistoa voi käyttää jostain ryhmistä ilman, että ne on vallankumouksellisia, ne voi puolustaa demokratiaa. Esimerkiksi ajatushautuma Demos on tutkinut Englannissa sitä, että EDL monet kannattajat itse asiassa on tosi huolissaan siitä, että demokraattisia oikeuksia kavennetaan. Samalla ne on sitä mieltä, että maahanmuuttajat on suurin yksittäinen uhka englantilaiselle yhteiskunnalle. Nämä ihmiset on kuitenkin meidän mukaan äärioikeistolaisia. Ehkä tärkeä katsoa näitä liikkeitä ei ole vaan se, että tavallaan miten ne määrittelee itsensä ja miten ne sanoo siitä politiikasta, vaan se, että mitkä seuraukset niiden ideologialla on, jos tavallaan tiedetään niiden loogiseen loppupisteeseen. Sillä ei välttämättä ole niin suurta väliä, että onko joku vallankumouksellinen fasisti vai onko demokraattinen äärioikeistolainen. Jos me halutaan toteuttaa se ajatus etnoturvallisesta yhteiskunnista, sellaisesta yhteiskunnissa, missä jotenkin elää etnisesti suhteellisen puhtaita ryhmiä, mitä ihmisiä edes tarkoittaakaan, erillistä kansallisvaltiossa, niin sen seurauksena on käytännössä globaali apartheid. Se on sen
tällä hetkellä toiminnassa olevan linnan ja Euroopan logiikan laajentaminen ja syventäminen radikaalisti tai se vaatisi sitä, että voitaisiin vaan ylläpitää sitä fantasiaa, mikä näillä ryhmillä on. Tavallaan riippumatta siitä, että onko se vallankumouksellinen fasisti vai onko se demokratia kannattaa vääräoikeistolainen, niin niiden tavoitteiden toteuttaminen, mitä ajetaan, niin vaatii sitä, että erilaisia repressiomuotioita laajennetaan radikaalisti. Nämä molemmat liikkeet lähtee siitä, että on olemassa joku myyttinen menetetty kansakunta. Ehkä näillä äärioikeistolaisille sitten, jotka ei ole välttämättä vallankumouksellisia, se on niin liberaali Eurooppa. Voidaan omaksua erilaisia tavallaan liberaaleja tapoja katsoa politiikkaa ja silti tavallaan ajaa jotain, mikä muistaa erittäin paljon fasismia. Ehkä mä luovutan sulle liitän. Mä tuntuu, että tää ei ole kovin koherentti. Mä menenkin ajatus täysin sekaisin tuosta hässäkästä, mutta ehkä mä saan ne kasattua tästä loppuun, jos liian puhuu tähän väliin. Kiitos ja anteeksi. Musta oli kyllä koherentti. Hyvin koherentti puheenvuoro ottaen huomioon nämä olosuhteet ja tapahtumat. Mikke puhui aika paljon niin kuin siitä historiallisesta taustasta ja niin käsitellä analyysistä, mitä tämän kirjan ensimmäiset osat koostuu siitä. Mä ajattelin, että mun puheenvuorossa käsittelen siis tätä vastaajien liikehdintää sekä lyhyesti myöskin perussuomalaisia kuin esimerkkeinä tästä laadullisista muutoksista, mistä Mikkekin puhui. Eli nämä on molemmat ryhmät tai varsinkin nämä islamofobit, niin on erinomainen esimerkki sellaisista ryhmistä ja toiminnasta, jotka puhuu nimenomaan tätä liberaalia oikeuksien kieltä ja koko ajan viittaa tähän liberaaliin Eurooppaan ikään kuin arvon, että pitää suojella. Ne selkeästi puhuu myöskin kulttuureista, esimerkiksi rotujen sijaan. Hän käyttää tämmöistä niin kuin kulttuuristavaa puhetta, kun puhutaan eri ihmisryhmistä. Ja lopuksi on mun mielestä myöskin syytä nostaa nimenomaan tämä islamofobia ja nämä toimijat keskusteluun sen takia, että se on mun mielestä erittäin myöskin popularisoitunutta tapaa sekä puhua että ajatella. Jos vertaa esimerkiksi tämmöiseen niin kuin perinteisempään rotubiologiseen puheen, mitä ehkä me patrioitit siellä ulkopuolella lähinnä käyttäneet omissa kirjoituksissa. Eli ne on tavallaan onnistunut luomaan tämmöistä sisäisistä ja rasistista. Välikontaktin takia niin tähän tulee poliisi ja sitten ilmeisesti kuvataan kaikki tällä salissa olijat. Ihan varma. Se kuulostaa erinomaiselta idealta. Joo, että ihan sen varalle täällä. Kuka kuvaa kaikki salissa olijat? Tai siis poliisi tulee tähän ja katsoo ainakin yleisilmeen ja kuvaa ilmeisesti sitten, kun ei ole ihan varma, onko täällä salissa mahdollisesti jotain. Samaa porukkaa kuuluu vielä. Joo. No, jatketaan, kunnes pitäisi taas kuulemaan keskityttää meidän hyvää meininkiä. Sori, mulla on tämmöinen vastaan läppäin, kun mä helpostuin. Joo, eli onnistun luomaan sitten tämmöisen sisäisesti fasistisen diskurssin. Mutta tästä vasta ihan liikehdinnässä tai niissä toimijoissa, jotka löyhästi niin kuin yhteyksissä siihen, niin on siis kyseessä äärimmäisestä muodosta islamin vastaisuudesta. Islamin vastaisuudesta sinänsä hän ei ole mitään uutta, että siihen on ikään kuin ne stereotypiat, mitä siinä käytetään, ja se ajattelutapa on kyllä sellaista, mikä esimerkiksi Euroopassa on ollut jo pitkään. Mutta siinä nimenomaan se ajatus perustuu tämmöiseen käsitykseen siitä, että länsimaita uhkaa vääjäämättä tuho, tai joidenkin kohdalla, joidenkin mielestä se on jo käynnissä. Ja tämä välitön uhka muodostuu sitten islamista, joka kulttuurina on yhteen sovittamaton meidän länsimaalaisen liberaalin ja demokratiaan perustuvan kulttuurin kanssa. Tämä islamofobia käsitteestä huolimatta, niin tässä ei ole tietenkään kyse mistään fobiasta tai mistään ajattelusta, joka olisi joku niin kuin sairauden ilmentymä ihmisissä, vaan ihan tietysti poliittisista projektista. Siis ensinnäkin tähtää siihen, että halutaan luoda kuvaa tästä uhasta. Niin kuin mä sanoin, niin se, että kuinka välittömäksi sitä koetaan, niin se toki eroaa sitten eri toimijoiden kohdalla. Toiseksi, mikä on tärkeää, on myöskin tuoda tai esittää islamia totalitaarisena ideologina.
Eli islam on aina enemmän kuin uskonto, se on kulttuuri, se on määrittävä monoliitti. Siinä hyvin, vaikka tunnustetaan, että on niin kuin radikaalimpia muslimeja ja maltillisempia, niin kuitenkin aina tuodaan esille se, että se perimmäinen ongelma kuitenkin on siinä uskonnossa. Ja siinä mielessä yritetään esittää, kun puhutaan islamista tämmöisenä alistavana tai patriarkaalisena kulttuurina, niin puhutaan siitä tai väkivaltaisena nimenomaan siitä näkökulmasta, että se on ongelma aika käpuun. Siis se johtopäätös on se, että ongelmaksi muodostuu kaikki muslimit. Ja siinä tapana rakentaa tai puhua kulttuureista tällä tavalla, siihen on semmoinen sisäänrakennettu hierarkkinen ajattelu tietenkin, mihin Mikke vähän viittasi myös omassa puheenvuorossa. Ja siinä mielessä tässä kuuluu hyvin selkeästi ja näkyy myöskin monen tällaisen toimijan tekstissä ja puheissa tämmöistä vähän niin kuin kaikua tästä rotubiologisesta ajattelusta. Eli just tämä tapa, millä halutaan määritellä ihmisryhmiä hyvin selkeästi tavallaan etnisesti homogeenisiksi ryhmiksi, jotka on keskenään eriarvoisessa asemassa, paitsi että tämä etnisyys sitten kytkeytyy siihen uskontoon ja kulttuuriin. Mä ajattelin lukea itse asiassa, kun nyt ollaan täällä istuilemassa kirjaa, niin on varmaan niin paikalla myös lukea tämmöisiä sitaatteja kirjasta. Mutta tässä on myös hyviä esimerkkejä siitä, että miten tämä toimii, tämä islamin esittäminen. James Hirvisaari, kansanedustaja, muotoilee sitä, mitä me tullaan näkemään islamin Suomen tulon myötä. Syrjintää, sietämätöntä ylimielisyyttä ja huonoa käytöstä, vihaa, naisten alistamista, lasten silpomista, seksuaalista häiriköintiä ja vähemmistöjen vainoa, mellakointia, lippujen polttelua, älä mölöä, huumeita, ryöstelyä, raiskausrikoksia, pedofiliaa, polygamiaa, lapsiavioliittoja, häpeäväkivaltaa, rituaaliteurastuksia, ruoskimisrangaistuksia, kirityksiä ynnä muita läpeensä inhoittavia ja umpikieroituneet tapoja ja ilmiöitä. Finnish Defence League, islamofobinen järjestö, enemmän tai vähemmän, heidän tiedotusvastaava James Gonzo on samoilla linjoilla. Hänen mielestään islam ei ole varsinaisesti uskontoa, vaan teokraattisen fasismiin pohjautuva maailmankatsomus. Ja hän määrittelee sitä tällä tavalla. Sisimmiltään islam on etnosentrinen, seksistinen, xenofobinen, fasistinen, antisemittinen, antidemokraattinen ja väkivaltainen. Se on länsimaisen maailmankatsomuksen vastakohta, eikä modernin sivistynyt yhteiskunta saa sallia fasismia sen missään muodossa. Käytännössä tämä vasta-jihad-liikehdintä on lähtenyt liikkeelle 2000-luvun alusta, ja silloin se yleistyy tämmöisessä jengeissä, silloin yhä yleistyvässä tämmöisiä war blogs, eli sotablogeissa. Ja tämä on tietenkin kytköksissä tähän 9/11 terrori-iskuun ja siitä seuranneisiin sotiin islamia eli terroria vastaan. Ja siihen koko myöskin poliittiseen retoriikkaan, joka näitä sotia ja sitä poliittista projektia taas ympäröi. Silloin on ollut myöskin hyvin tämmöisiä käytännöllisiä, jos nyt katsotaan Eurooppaa ja Yhdysvaltoja, niin tämä puhe, yleistyvä islamin vastainen puhe ja islamin vastaisuus on myöskin ollut hyvin konkreettisia muotoja. Jos nyt katsotaan Eurooppaa, niin esimerkiksi nämä burkkakielot, puheet minareettikieloista on niin kuin tämmöisiä esimerkkejä siitä, että miten se on jo realisoitunut niin kuin poliittisesti ihan konkreettisina päätöksinä. 2000-luvun puolivälissä niin Eurooppaan tämä liikehdintä ikään kuin laajeni Euroopan suuntaan silloin ennen kaikkea blogien muodossa. Tämä Gates of Vienna-blogi on aika keskeinen tämmöinen blogi Euroopassa, missä tätä retoriikkaa ja ajattelua viljelty. Suomessa voisi ottaa Halla-ahon esimerkiksi, jossa varsinkin silloin kun Halla-aho perusti tämän skriptablogin, niin silloin Halla-ahonkin retoriikka on kehittynyt tähän suuntaan, että se ajoittuu kuitenkin samoihin aikoihin. Suomen sisulla on myöskin ollut roolia tässä tavallaan niin kuin islamivastaisen puheen yleistymisessä ja Suomen sisu oli myöskin ensimmäinen toimija Suomessa, joka julkaisi näitä Muhammed Pila-piirroksia silloin 2000-luvun puolivälissä ja ikään kuin omalta osaltaan silloin otti tavallaan niin kuin, oli se toimija Suomessa, joka toi niin kuin tämän tyyppisen, että sananvapauden nimissä niin kuin, ikään kuin muotoillaan sitä sananvapautta.
vapaus taisteluksiin, mutta itse asiassa sitten toistetaan näitä tätä islam kritiikkiä. Tällä hetkellä käytännössä niin me nähdään myöskin Euroopassa näitä Defense League-järjestöjä, jotka nyt parhaiten toimii Isossa-Britanniassa, mutta jotakin tämmöisiä marginaalisempia ryhmiä myös muualla. Suomessa siis enimmäkseen netissä toimiva. Ja nämä on myöskin järjestänyt tämmöisiä kansainvälisiä tapaamisia, missä on myöskin ollut vastaavanlaisia jenkkiä järjestöjä edustettuna. Mutta mitä tulee näihin eri toimijoihin, siis Defense League-järjestöjä, blogisteja, poliitikkoja, Suomen Sisu, niin heidän näkemykset totta kai eivät ole täysin yhteneväisiä. Jos puhutaan vasta ihan liikehdinnästä, niin siinä on myös mun mielestä tehtävä ero sen välillä, että minkä asteista tämä paranoia ja usko tiettyihin salaliittoihin on, koska se on aika selkeästi myöskin erottaa näitä toisistaan. Eli jos nyt halutaan niin kuin äärimmillään määritellä tätä vastaajien liikehdintää, me käytetään kolme semmoista pilaria, johon se meidän mielestä perustuu tässä kirjassa. Ja yksi niistä on tämä Eurabia-salaliittoteoria, ja silloin mennään mun mielestä kyllä aika ikään kuin korkealla tällä paranoian asteikolle. Eli se perustuu siis Patti Orr tai Giselle Littman nimisen henkilön kirjaan, jossa hän hahmottelee tällaista arabivaltioiden ja länsimaisten eurooppalaisten valtioiden päämiesten välistä salaliittoa, joka sai alkunsa 1973 öljykriisin yhteydessä, jolloin Euroopan valtion johtajat olivat pakotettuja taipumaan arabivaltioiden johtajien vaatimuksille saadakseen loppua öljykriisille. Ja yksi näistä asioista, mistä silloin sovittiin, liittyi siis muslimisiirtolaisten maahanmuuttoon Eurooppaan. Ja silloin olisi ikään kuin tehty diili, jonka seurauksena maahanmuutto Eurooppaan kasvaa koko ajan. Ja me tullaan lopuksi näkemään tämmöistä Eurabia-nimistä valtion osaa Euroopassa, joka sitten on niin kuin ikään kuin kaikkea muuta kuin sitä länsimaalaista Eurooppaa, jossa me eletään tällä hetkellä. Mutta nämä kaksi muuta tähän ajatteluun liittyvää pilaria on myös huomattavasti yleisempiä, jos katsotaan ylipäätään niin poliittista julkista keskustelua Suomessa ja poliittista ajattelua. Ensimmäinen näistä kahdesta on siis tämä ajatus islamista totalitaarisena ideologiana, mihin mä jo viittasin aikaisemmin, joka on uhkaa meitä ja Eurooppaa ulkoa, mutta myöskin sisältä. Ja tämä sisäinen uhka ei ole ainoastaan muslimisiirtolaiset, vaan keskeisesti myöskin nämä kulttuurimarksilaiset, johon Mikke myöskin viittasi omassa puheenvuorossaan. Ja tämä liittyy just tähän ajatukseen siitä, että vasemmisto on saavuttanut valtaa ei taloudellisessa mielessä, vaan näistä instituutioista, joiden kautta tuotetaan arvoja. Eli tämmöistä pehmeätä valtaa voidaan puhua mediasta, yliopistoista, esimerkiksi oikeuslaitoksesta, joka on argumentti, mikä kuulee Suomessakin aika usein. Ja että näiden instituutioiden kautta kulttuurimarksilaiset tai vihervasemmistoa, mitä nyt sitten haluaa käyttää käsitteenä, niin tuputtaa omaa ideologiansa ja omaa agendansa, johon tietenkin keskeisesti myöskin kuuluu se, että siirtolaiset ovat tervetulleita Eurooppaan. Eli tätä kautta toimii tämmöisenä kätyrinä ja toimijana, joka vahvistaa tai edesauttaa näiden siirtolaisten tänne pääsyä. Anders Behring Breivik on poliisikuulusteluissa Norjassa sanonut, että hän ei ihan muslimeja, vaan nimenomaan näitä demarinuoria Norjassa. Eli nämä tulevat päättäjät, jotka ovat nämä ikään kuin petturit sisältä, jotka ovat pettäneet omaa kotimaataan puolustaessaan maahanmuuttoa. Kolmas tapa, millä nämä kulttuurimarksilaiset tuhoaa Euroopan sisältä päin, liittyy siis feminismiin myöskin, joka on näkökulma, mitä me ollaan tuotu aika hyvin esille tässä kirjassa. Eli feminismi, jota tietenkin liitetään kulttuurimarksilaisten ideologiaan ja ajamaan agendaan, uhkaa myöskin sisältä päin, koska se käytännön tasolla
mun puhelin soi koko ajan, silloin mä liitin tähän mitenkään. Eikä häiritse mua yhtään. Koska käytännön tasolla siis niin kuin tasa-arvon parantumisen myötä niin naiset ovat lähteneet työelämään, naiset ovat alkaneet arvostaa muita asioita kuin se, että saa jäädä kotiin synnyttämään lapsia. Ja tästä Breivik esimerkiksi kirjoitti siitä, että hänen mielestä tästä on niin kuin, syntynyt tämmöinen isätön sukupolven miehiä, jotka ovat kykenemättömiä puolustamaan omaa kotimaataan, omaa Eurooppaansa ja omaa kulttuuriaan. Suomessa, no ehkä Venäjän tähän, mutta Suomessahan nämä samantyyppiset argumentit sekä mitä tulee niin kuin punavihermokuttajiin että feministeihin on hyvin yleistä myös ihan tämmöisessä niin kuin julkisessa poliittisessa keskustelussa. Ja minusta on ollut Suomen kohdalla mielenkiintoista, miten hyvin tämä argumentaatio uppoo tämmöiseen yleisempään antifeministiseen ajatteluun, mikä Suomessa on ollut mun mielestä jo aika pitkään olemassa. Tämä kolmas asia liittyy siis ajatukseen väestöpommista, eli siihen, että tämä maahanmuuton lisäksi niin jo täällä olevien musliminaisten tai korkea syntyvyys muslimisiirtolaisten keskuudessa johtaa tämmöiseen väestötasapainon muuttumiseen, joka siis johtaa siihen, että kohtaa Euroopassa asuu enemmän muslimeita kuin valkoisia eurooppalaisia. Ja tämä tarkoittaa, tästä voi vetää kahta johtopäätöstä. Siirtolaisnainen Euroopassa muodostaa uhkan, koska hän synnyttää. Ja yksi tapa puuttua tähän on esimerkiksi rajoittaa maahanmuuttoa. Toiseksi länsimaalainen nainen, hänestä tulee tärkeä poliittisesti sen takia, että hän sitten synnyttää näitä länsimaalaisia lapsia ja ikään kuin omalta osaltaan auttaa ylläpitämään tätä joidenkin mielestä tärkeää niin kuin tasapainoa. Ja tähän liittyy tämmöistä yleistä niin kuin väestöennusteisiin pohjautuvaa retoriikkaa, jota käyttää Suomessa esimerkiksi kansanedustajat Olli Immonen, Jame Sirvisaari, Jussi Halla-aho ja myöskin tämä Finnish Defence League ihan niin omissa blogeissaan. Tämä linkittyy nämä ajatukset niin kuin naisten rooleista ja tärkeydestä, kun tässä ajattelussa liittyy myöskin siihen, että millä tavalla tasa-arvoa yleensä puolustetaan. Eli nämä vastaihan toimijat puhuvat yleensä oikeuksien kieltä, niin kuin kuultiin. Puolustavat mielellään länsimaalaista tasa-arvoa ikään kuin vastakohtana islamille. Mutta silloin, kun sitä tasa-arvoa puolustetaan, niin sitä puolustetaan lähtökohtaisesti heteronormatiivisena. Eli vastakohtana feminismille tasa-arvo on tärkeä silloin, kun se tarkoittaa, että sukupuolen roolit on selkeästi määriteltyä. Naisilla ja miehillä on omat roolinsa ja oma arvonsa niin kuin siinä roolissa. Toinen tapa, millä se ilmenee, ennen kaikkea näissä defense-liikkeissä ja heidän politiikassaan tämmöinen pinkwashing, eli tämmöinen retorinen tapa puolustaa sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjä. Yksi esimerkki siitä oli Finnish Defence Leaguein halut osallistua Pride Marshille Tampereella. Samaa on tämä Finnish Defence League yrittänyt Iso-Britanniassa. Ja mä sanoin retorisesti sen takia, että sitä tehdään lähtökohtaisesti argumentatiivisesti aina niin, että tuodaan meidän länsimaalaista eurooppalaista kulttuuria esille tämmöisenä puolustettavana sen takia, että suvaitaan näitä vähemmistöjä myöskin ja ollaan valmiita antamaan niille jotain oikeuksia toisin kuin islam, joka sitten taas kerran edustaa sitä alistavaa toista. Vähän heikko aasinsilta, mutta menkööt. Suomessa useampi näistä toimijoista, jotka mihin olen viitannut nyt liittyen tähän islamivastaiseen puheen, sen yleistymiseen, niin vaikuttaa perussuomalaisissa. Ja se oli meiltä tietoinen valinta käsitellä tätä puoluetta meidän kirjassa. Ja meillä on kaksi, jos mä nyt kiteytän, niin kaksi tärkeää ikään kuin pointtia, mitä me halutaan tuoda esille. Ensimmäinen on se, että perussuomalaiset on toiminut alustana toimijoille, joiden tausta on sisussa,
tai Jussi Halla-ahun tavoin, joka on niin kuin viljellyt tämmöistä islamivastaista retoriikkaa. Mitä tulee Sisuun, niin Sisun piirissä 2000-luvun puolivälissä niin seurattiin ja tarkkailtiin useampia tämmöisiä pienpuolueita Suomessa. Siinä käytiin ihan niin kuin tässä keskustelu myöskin siitä, että mihin kannattaisi ikään kuin ihmisten lähteä ja mitä puolueetta kannattaa äänestää, jos haluaa edistää kansallismielisten agendaa. Tähän liittyy myöskin se Sisun kolmas tavoite, johon Mikke viittasi, eli tämä, että halutaan popularisoida maahanmuuttokeskustelu. Kaikista tehokkain tapa tehdä se, ja missä Sisu myöskin onnistui, oli se, että me lähtiin Sankon joukon perussuomalaisiin ja käytti sitä puoluetta kanavana sen agendan popularisoimiseksi. 2004 oli jo useampi sisulainen ehdolla perussuomalaisten listoilla. 2008 oli tämä varsinainen läpimurto, josta nyt halutaan kutsua sellaiseksi, ja sitä siirrytti myöskin Hommafoorumin niin kuin suosion kasvuun. 2011, se on jo lähihistoriaa, niin se on kaikkien tiedossa, mutta että jos tarkkailee perussuomalaisten ohjelmia myöskin, niin tämä sisulaisten tai tämän ajattelun vaikutus niin näkyy vuodesta 2009 eteenpäin huomattavasti selkeämmin kuin ennen sitä. Eli se johti myöskin tämmöiseen niin kuin ihan poliittiseen sisällölliseen muutokseen perussuomalaisten tekemässä politiikassa. Mitä on tehty tutkimuksia maahanmuuton tärkeydestä perusteena äänestää perussuomalaisia, niin se on ollut yksi, siis perussuomalaisten, se yleisin syy, miksi ollaan haluttu äänestää perussuomalaisia esimerkiksi 2011, oli siis muutoshalu. Mutta se muutos, mitä halutaan, niin se oli kanavoitunut kahden konkreettisen teeman ympärille ja kautta. Ensimmäinen oli Euroopan unioni ja EU-vastaisuus ja toinen oli maahanmuuttovastaisuus. Ja silloin se kohdistui ennen kaikkea muslimisiirtolaisiin Suomessa. Eli se on vaikuttanut perussuomalaisten menestykseen, tämä maahanmuuttokriitikoiden mukaantulo, heidän saama mediatila, heidän kysymyksen asettelut ja näiden niin kuin ikään kuin retorisesti sisäsiistimpien niin kuin käsitteiden käyttö ja niiden yleistyminen meidän keskustelussa. Eli sen lisäksi, että tämä maahanmuuttokriittinen käytettiin lainausmerkeissä 2008, mistä ei myöskään niin kuin, siis käytetty. Niin kuin, esimerkiksi Helsingin Sanomissa pystyy niin hyvin seuraamaan sitä, että milloin on mitäkin käsitettä käytetty, kuinka paljon, niin siis se yleistyi hyvin nopeasti silloin, kun se oli kerran otettu käyttöön. Meidän toinen tärkeä pointti siinä luvussa on siis se, että vaikka perussuomalaiset onkin ristiriitainen puolue, joka koostuu monenlaisista toimijoista, niin meidän mielestä sitä pitää poliittisesti määritellä oikeistopopulistiseksi puolueeksi. Ensinnäkin niin perussuomalaiset tekee identiteettipolitiikkaa. Heillä ei ole mitään selkeää talouspoliittista agendaa. Mielestäni hyvä niin kuin tämmöinen lähiajan esimerkki on tämä Sampo Terhon tekemä talousohjelma, jossa haluttiin leikata 3 miljardia. Mikä perussuomalaisissa on, mikä tulee talouspolitiikkaan ylipäätään. Perussuomalaiset ei myöskään, hän ei tunnetusti ei sijoita itseänsä oikeisto-vasemmisto-akselille, jos he itse saavat päättää. He ei myöskään käsittele luokkaristiriitoja tai tämmöisiä taloudellisia intressiristiriitoja heidän politiikassaan, eikä varsinaisesti halua puuttua tulonjakoon nykytilanteeseen. Vaan ennen kaikkea siis ajaa palkansaajien asemaa. Eli jos me puhun tästä identiteettipolitiikasta, niin sen lisäksi, että puhutaan Suomesta, suomalaisista, suomalaisuudesta, niin puhutaan hyvin vahvasti myöskin työntekijöistä ja palkallisen palkkatyön tekijöistä. Ja nyt mä aion taas lukea yhden sitaatin meidän kirjasta. Tämä on sitaatti norjalaiselta toimittajalta, joka analysoi Norjan edistyspuoluetta, mutta tämä määritelmä sopii erinomaisesti myös perussuomalaisiin.
Norjalainen toimittaja Magnus Masdal arvioi Norjan edistyspuolueen menestystä puolueen ajaman identiteettipolitiikan näkökulmasta ja miten puolue on muuttanut työväenluokan käsitettä. Työväenliike on historiallisesti pitänyt luokkaristiriitoja yhteiskunnan kulmakivenä. Kun vasemmisto on lakannut puhumasta luokista, on edistyspuolueen Masdalin mukaan pystynyt uudelleen määrittämään työväen identiteettiä. Uudet jakolinjat kulkevat hänen mielestään työtä tekevien ja syrjäytyneiden, loisien, vapaamatkustajien ja ekstremistien välillä. Työtä tekevän identiteetti kattaa kaikki, jotka elättävät itsensä työllä, riippumatta siitä, ovatko he duunareita, pienyrittäjä tai yritysjohtajia. Näiden hyveellisten ihmisten vastapuoleksi edistyspuolue rakentaa viholliskuvan muun muassa pakolaisista, rikollisista, pörssikeinottelijoista, sosiaalitoimiston asiakkaista, korkeasti koulutetuista ja kulttuurivasemmistosta. Vastakkainasettelun avulla on ollut mahdollista yhdistää rasismi, työväen identiteetti ja uusliberalismi yhtenäiseksi projektiksi. Masdalin mukaan oikeistopopulismi on syrjäyttänyt työväenliikkeen ajaman köyhien välisen horisontaalisen solidaarisuuden korostamalla vertikaalista solidaarisuutta, jossa tulotasoa olennaisempaa on työnteko ja kuuluminen samaan etniseen yhteisöön. Sopii mielestäni erinomaisesti myöskin perussuomalaisiin. Peruste tällä on siis se, että perussuomalaistenkin tekemän politiikan ydin meidän analyysin mukaan on pois sulkeva kansallismielisyys. Ja se näkyy kautta linjaan heidän tekemässä politiikassa ulostuloissa, riippumatta siitä, puhutaanko EU-sta, taloudesta tai sosiaaliturvasta. No niin, minulla on tämä loppukiteytys tässä. Ja tätä huomioon ottaen, siis myöskin tämä perussuomalaiset ikään kuin oikeiston populistisena puolueena, niin se perussuomalaisten vaara on ikään kuin se, että ne toimii tällä samalla pelikentällä. Jos nyt ollaan puhuttu näistä muistakin liikkeistä ja ryhmistä, siitä heidän ajattelusta, niin perussuomalaiset vaikka eivät niin kuin kommunikoi näiden muiden ryhmien kanssa, vaikka puoluetta ei voida määritellä äärioikeistolaiseksi, niin se heidän tekemä politiikka, se heidän popularisoima retoriikka tekee heistä pelaaja ikään kuin samalla poliittisella pelikentällä. Ja meidän mielestä se, mitä me nyt ollaan näkemässä Suomessa, on tämmöistä siirtymää kohti tilannetta, jossa tämä poliittinen vastakkainasettelu kulkee siis oikeisto-konservatiivisen oikeiston ja oikeisto-liberaalin oikeiston välillä, eli perussuomalaiset vastaan kokoomus. Ja tämä on, niin kuin, nämä molemmat kehitykset, eli sekä tämä pelikenttä, missä perussuomalaiset on, että tämä vastakkainasettelun siirtyminen kohti oikeita on siis kehitys ja tendenssi, mitä me ollaan haluttu kutsua yhteiskunnan fasistisoitumiseksi. Kiitos. Aika mielenkiintoista. No mä nyt haluaisin oikeastaan antaa puheenvuoron teille, jos siellä on jotain kysymyksiä valmiina tai kommentteja, niin käsittää ylös vaan. Joo, mulla on yksi. Miguel López, no, Venezuela, no. Huomaatko te kuitenkin, että miten se tuntui? Tämä oli tämä niin sanottu episodi. Ja mielenkiintoinen se on, että nyt se on tajua, jos me on sitä aikaisemmin. Miten se tuntuu olla muualta ja olla erinäköisiä? Ja tämä pieni huoli nyt, mitä meillä on sisällä, että mitä nämä pitäisi tehdä, pitäisikö me lähteä kaikki yhdessä, miten me liikumme täältä. Siis miten se tuntuu olla se, joka on muualta ja erilainen, tai ihan suomalainen, mutta erinäköinen. Siis tämä, että se on sinänsä ikävä, mutta toisaalta loistava kokemus. Että mekin voimme niinku tuntua ne samat asiat. Tietysti tämä on niin se suurin uhka, mikä nämä patriotit luovat.
sanaa aikaisemmin, se ei ole poliittisesti mitenkään vakavasti otettava voima, mutta jos me lasketaan yhteen, mikä on näiden liikkeiden kokonaisvaikutus. Meillä on perussuomalaiset ja yleisesti konservatiivisemmaksi muuttuva yhteiskunnallinen ilmapiiri. Ja sitten meillä on patriotit. Ja jos me halutaan jotenkin kokoontua, osallistua mieltä, keskustella siitä, että miten me voidaan toimia tässä tilanteessa, jos parlamentaarisella tasolla asiat menee meidän kannalta huonoon suuntaan, niin tässä tilanteessa yhtäkkiä meillä on ryhmä, joka tavallaan ei liity juuri mitenkään perussuomalaisiin, mutta joka myös jakaa samat perusarvot monien perussuomalaisten kanssa, joka toimii kadun väkivaltaisesti. Siinä vaiheessa tämä ryhmä muuttuu relevantiksi, koska se kaventaa myös meidän tilaa toimia muilla tasoilla perussuomalaisia vastaan. Eli tärkeintä, kun me mietitään näitä äärioikeistolaisia liikkeitä, ei ole vaan se, että me tutkitaan, mitkä kytkökset niillä yksittäisillä liikkeillä on keskenään, ketkä mahdolliset eduskunta-avustajat on hakenut patriotteen jäseneksi näin päin pois, vaan just me mietitään myös sitä, että miten nämä liikkeet, vaikka ne kuinka irtisanoutuisi toisistaan, de facto tuottaa kokonaisvaltaisen efektin, joka vaan jatkuvasti pienentää meidän liikkumatilaa. Ja siinä tietysti tämä pelko on todella keskeistä. Väkivallan uhkaa. Tuosta vastarintaliikkeestä, että kun koittaa tutustua siihen porukkaan meidän nettisivujen kautta ja lukee sitä niiden materiaalia tänä propagandaksi kutsuun, niin siellä ollaan aika taiten kirjoituksen suhteen, ettei parot, ettei, niin kuin, ettei heitä voisi alkaa syyttää jostain yllyttämisestä väkivaltaan tai saisi kiinni jostain rikollisesta suunnittelusta tai tällaisesta, mutta mikä on teidän mielikuva, että kuinka vaarallista tai väkivaltaista polkkaa siihen mahtuu, että onko siellä oikeasti tällaisia niin vaikka suljettujen ovien takana suunnitellaan kaikenlaista, niin kuin mitä just äsken kuultiin. Ja siis se on yhdessä kirjan lukussa, dokumentoidaan nimenomaan niin kuin muutamia patriotteja aktivisteja, mitä ne on tehnyt. Ja siis siellä on jengi, jotka on jäänyt kiinni puukotu niin kuin aika satunnaisesti, mutta etnisiin vähemmistöihin kohdistuneista puukotuksista. Siellä on tyyppejä Pride-kaasuiskuissa 2010. Ja siis sehän on ollut myös Svenska Motståndsrörelsen tietoinen strategia, niin on niin kuin tavallaan kaksi kerrosta siinä toiminnassa. On se ulospäin suuntautunut toiminta, jossa irtisanotaan kaikista laittomasta ja etenkin kaikista väkivaltaisesta, mutta samalla silleen apologeettisesti vähän selitellään, että no, että aktivisteiden oli pakko puolustautua tai että tämä tilanne syntyi sen takia, että antifasistit tai vasemmistolaiset itse keräsivät sitä. Mutta sitten on se tavallaan ne tyypit, ne aktivistit, jotka toimii siinä liikkeessä, mutta sitten todennäköisesti suhteellisen itsenäisesti siitä liikkeestä, mutta kuitenkin keskenään tekee just tällaisia juttuja, suunnittelee iskuja. Et mun mielestä niitä rakenteet on mahdoton erottaa toisestaan. Siihen siis tyypit on väkivaltaisia, niillä on valmius siihen, niin kuin me nähtiin. Ja moni niistä on väkivaltarikoksista huomioita. Mun mielestä tämä liittyy myös vähän tähän edelliseen kysymykseen. Eli tavallaan ne toimijat, mitä me tiedetään vastarintaliikkeessä, joilla on väkivaltatuomioita jo aikaisemmin, niin siis sehän on ollut siirtolaisia maahanmuuttajia myöskin Suomessa niin kuin syntyneisiin ulkomaalaisten näköisten ihmisten on kohdistunut. Mutta siitä ei ole puhuttu tavallaan poliittisesti niin paljon, koska ne ihmiset ei ollut puhumassa siitä, että nyt kun esimerkiksi se Danin kohdistunut isku ja se mitä tässä äsken tapahtui, niin nyt tämä on suunnattu ihmisiä kohtaan, jotka on niin kuin poliittisesti aktiivisia vasemmistolaisia, jotka on kirjoittanut kirjaa, mutta tavallaan kyllähän sellaista, niin kuin siinä mielessä poliittista väkivaltaa on ollut jo Suomessa, mutta ne ihmiset ei ole ollut puhumassa niin heidän kokemuksistaan myöskään väkivallasta. Siis tähän liittyy myös siis samalla tavalla, kun nämä kokemukset väkivallasta on ollut marginaalissa aikaisemmin, niin nyt kun tavallaan se kokemuspiiri laajenee ja esimerkiksi kun Dania vastaan yritettiin kesällä, niin esimerkiksi homofoorumilla tehdään kaikki, ne tyyppi tekee kaikkensa, jotta ne hyökkäyksen kohteet, uhrit, kaikki jotka on täältä, nämä vaikuttaa hulluilta tai vaikuttaa siltä, että tavallaan tavalla tai toisella se oli ansaittua tai että se on yksittäistapaus tai mitä vaan, eli se väkivalta kuitenkin taas marginalisoidaan. Siis siinä näkyy tavallaan se yhteisvaikutus, mitä ne tyypit tekee, vaikka ne ei silleen muodollisesti liittyisi toisiinsa. Osaatteko arvioida, paljon Suomessa on tällä hetkellä lukumääräisesti tämmöisiä
oikeistoradikaaleja, jotka on niin valmiita käyttämään myös väkivaltaa toimintas- tai ideologisessa edistämisessä. Sinänsä on mahdotonta määritellä, että kuinka monta toimia Suomessa on, jotka ehkä olisivat valmiit ryhtymään väkivaltaan. Että ollaan, niin kuin, poliittisesti suurin ongelma on mun mielestä just tämä niin kuin, yleinen poliittinen kehitys ja se yleistyvä puhe, koska se antaa niin kuin, ihmisille, jotka syystä tai toisesta ovat taipuvaisia ryhtymään väkivaltaisiksi, niin jotain sellaista kohdetta sillä väkivallalla ja silloin siitä voi tulla poliittisesti motivoitunutta. Et mä niin kuin, puhuttiin Breivikistä, että mä en niin kuin, tiedä, onko sellaista yhteiskuntaa mahdollista luoda tai rakentaa, missä ne turvaverkot ja se järjestelmä olisi sellainen, että ikinä ei olisi kukaan ihminen, joka mielenterveysongelmista tai muusta syystä flippaa ja ryhtyy väkivaltaiseksi. Mutta se, että millä tavalla se politisoituu, mihin se kohdistuu, niin se on mielestäni haaste. Ja sen takia tämä yleisempi poliittinen kehitys, missä myöskin on nämä huomattavasti tavallaan sisäsiistisemmät niin kuin, toimijat mukana, legitimoi tietyn tyyppistä poliittista niin kuin, ajattelua, tietyn tyyppistä retoriikkaa, niin se on niin kuin, se suurin uhka mun mielestä. Niin, onko lisää kommentteja sieltä takaa. Mä olisin halunnut vielä vähän tarkennusta siihen, että mikä oli fasismin ja äärioikeiston ero teidän mielestä. Jos mä oikein ymmärsin, niin te määrittelitte fasismin enemmän tämmöisenä vallankumouksellisena toimintana ja sitten äärioikeistolaisuus on sitten ilmeisesti tämmöistä enemmän parlamentaarista toimintaa, mutta jos tähän saisi vielä vähän jotain tarkennusta. Niin kuin meidän näkemyksen mukaan, niillä on suhteellisen samanlainen käsitys siitä, minkälainen ideaali yhteiskunta on, mutta että tosiaan tässä kirjassa me ollaan eroteltu ne toisistaan ennen kaikkea just toiminnan tasolta, että se äärioikeisto viittaa, siis yleisesti ottaen puhutaan äärioikeista, viittaa tosi laajasti sekä niin kuin oikeistoradikaaleihin puolueisiin, että tavallaan kadulla toimii radikaaleihin tai terroristeihin. Ja kun puhutaan fasismista, niin puhutaan tosi selvästi niin kuin vallankumouksellisesta liikkeestä tai reaktionäärisestä liikkeestä pikemminkin, jolla on pitkä ideologinen historia. Se ei ole niin kuin yleiskäsite, tai mä en ainakaan halua käyttää sitä yleiskäsitettä, ja mun mielestä on vahingollista puhua fasismista silleen heittäen, vaan että noin nyt oli fasisteja. Vaan nimenomaan silloin puhutaan jostain tietystä liikkeestä, joka tavoittelee tavallaan jonkinlaista perinteisen yhteiskunnan uudelleen syntymistä jonkinlaisella kansallisen vallankumouksen kautta. Ja oliko toi tarpeeksi tyhjentävä vastaus? Joo. Onko lisää kysymyksiä tai kommentteja siitä? No, kun tuossa kesällä niin jaettiin Jyväskylässä ainakin patriotti ja oli jakamassa jotain tämmöisiä lehtisiä tai tämmöisiä, niin onko niinku tietoa siitä, että miten nämä kaikkein radikaaleimmat liikkeet on organisoituja, miten ne rekrytoivat ihmisiä toimintaan vai hakeutuvat pelkästään ihmiset? No siis se on ehkä yksi tärkein tavallaan poliittisen vaikuttamisen keino patriotteja vastaan on se, että huolehtii siitä, että ei päästä muodostamaan minkäänlaista alakulttuuria esimerkiksi, josta ne voi rekrytoida hengiä, koska tällä hetkellä niin ainoa keino rekrytoida on ihmiset, jotka ottaa niihin suoraan yhteyttä, joita ne ei etukäteen tunne, tai sitten henkilökohtaiset yhteydet. Eli esimerkiksi Helsingissä oli viime keväänä paljastu, että siellä oli yksi keikkatila, jossa säännöllisesti järjestettiin valkoisen valta konsertteja, ja tavallaan silloin se oli mun mielestä todella kriittistä, että se saatiin häirittyä tai niille omistajille saatiin kerrottua, että okei, on tämmöiset tyyppisen tilassa ja nyt tulee huono media, jos te ette häirry näitä ihmisiä, koska nimenomaan semmoiset paikat on ne, mistä ne voi, että minne, mitä kautta ne voi saada enemmän tyyppejä. Onko Suomessa, siis nämä muualla Euroopan kaavaa, onko tilat menossa siihen, että urheilujoukkue tarkoittaa, että tietysti harrastaja tarkoittaa, mitä kutsutaan huliganiin ja niitä, mitä me tiedetään esimerkiksi täällä Lazio-porukki ja Rooma-porukki, ja siellä on tietysti aika paljon näkökulmia niitä erilaisia ääreviä. Onko Suomessa jotain tämän tyyppisiä? No. Ei niinku
yksi paikka, missä yritetty rekrytoida ihmisiä kyllä. Eli futismatseissa ja nimenomaan näissä niinku kannattajaklubeissa ja niinku niiden lehtereillä, niin siihen on pyritty tulemaan ja siellä on yritetty rekrytoida myöskin. Lisää kysymyksiä? No mun mielestä siinä vaiheessa, kun rupeaa teräaseet heilumaan, niin katsii kyllä vahvankuussa poliisille etukäteen. Siis vasemmiston nuorilla on ollut jo monta vuotta, eli ainakin jos me ollaan keskusjärjestön toimesta järjestetty tilaisuuksia, jotka käsittelee tätä aihetta, niin meillä on ollut poliisipartio valmiudessa ikään kuin vähän niin kuin sivumassa, eli niillä on kerrottu etukäteen. Ja sitten meillä on yleensä ollut myöskin niin kuin omaa turvallisuushenkilökuntaa ikään kuin paikan päällä, mutta sitten myöskin kannattaa niin kuin kaikki paikan päällä olevat kannattaa tietenkin niin kuin mahdollisimman paljon kuvata toisiaan ja näin ikään kuin huolistukseksi myös. Mutta kyllä se vaihtelee vähän. Mä niin kuin henkilökohtaisesti, jos mä nyt käyn yksin jossain puhumassa tästä kirjasta, niin kun nämä tilaisuudet on niin kuin tosi erikokoisia ollut ja erilaisia, että mä oon ollut pari kertaa niin kuin baareissa jossain puhumassa, eikä siinä ollut mitään ongelmaa mulla tähän asti. Että kaikki uhkaukset ja muut, mitä mä oon saanut vastaanottaa, niin tulee aina sähköisesti tai puhelimitse. Tämä ei tietenkään liity vaan tähän kirjaan, tai siis siinä vaiheessa, kun semmoinen yhteisö pääsee syntymään, missä jengillä on valmiutta ja haluaa tehdä tuommoista, niin tavallaan se niin sanottu infrastruktuuri on olemassa, ja sitä voidaan soveltaa muihin juttuihin. Nyt kun näin, vaikka muodosti pienryhmän ja hyökkästän tänään, niin on se kokemus, ne jakaa sen, ne tavallaan tietää mitä tekee. Nyt ne on yhden kokemuksen viisaampi, jos ne jää tästä kiinni, niin kynnys tehdä seuraavan kerran jo jotain muuta tapahtumaa kohtaan tällaista on tietysti paljon matalampi. Niin ehkä mä sanoisin vaan vielä sen, että tietysti tämä tapaus osoittaa, että täytyy valmistautua tästä lähteen näkemään mistä tahansa vasemmistolaisessa tai muuten jotenkin näiden ihmisten maailmankuvaan sopimattomissa tapahtumissa täytyy valmistautua siihen, että voi olla väkivallan uhka, mutta sitten samalla on musta tosi tärkeää pitää huolta siitä, että ei pääse syntymään semmoista niinku eksklusiivista machokulttuuria. Että se on ollut tosi iso ongelma vaikka Ruotsissa ja Tanskassa vasemmistolla, että siellä on syntynyt semmoinen antifa-klikki, joka tavallaan eristäytyy niistä muista ympyröistä ja joka muodostuu semmoinen ongelmallinen dynamiikka, että jotenkin ainoastaan tietynlaiset ihmiset saa olla huolissaan tai jotenkin pohtia sitä, että miten sitä väkivaltaa torjutaan ja saa siitä jotenkin yksinoikeuden puhua siitä ja määrätä ne tilanteet. Onko kuinka olennaisia yhteyksiä niin kuin järjestäytyneen rikollisuuden ja tällaisen äärioikeasti, niin vaikka moottoripyörän jengi tai vaikka keskinäisesti? No siis yksi Suomen tunnetuimmista rikollisjengeistä hän ampui siellä Roitpellon, eli Helsingissä viime keväänä häätetyn kiekkotilan tilalla silloin, kun siellä oli yksi niistä viimeisistä keikoista. Et varmaan siellä on aika paljon päällekkäisyyksiä, mutta ei meillä ole sitten kovin tarkkaa tietoa. On siis asia, mitä voisi tutkia huomattavasti enemmän. Että näitä... Siis ylipäätänsä niin... Tai mitkä puhuisit tästä kirjan synnystä alussa, niin siis kyllä yksi idea oli myöskin se, että me koettiin tämmöistä niinku tutkivaa selvittämistyötä on Suomessa tehty aika vähän. Että tämä on oma pintaraapaisu, niin että siinä mielessä, että on niinku tilausta ja tarvetta kyllä tehdä paljon enemmänkin. Ei riittänyt aikaa ihan kaikkea niin kuin tämän kirjan kanssa. Onko vielä kysymyksiä? Mitäs nyt, kun tuossa alussa mainitsittekin, että osasyy tuon kirjan kirjoittamismotiiveihin oli, tai yksi niistä motiiveista oli se, että kun että media ei käsittele oikein tai niin tarpeeksi kriittisesti tai tietäväisesti niin näitä tällaisia ryhmiä, niin nyt kun tästä tapauksesta
tehdään uutisia ja varmaan aika monta, niin mitkä on niitä tavallaan, tai siis mitä te odotatte, ruokkiiko se sitten edelleen eteenpäin tällaista ilmiötä, vai miten media teidän mielestä hyvä käsitellä tällaisia tapauksia? Niin, toi on tosi 20 juttu, tuohon on kyllä vaikea sanoa. Mä luulen, että siinä on tietty niin kun saatu sellainen kyllästymispiste, jonka jälkeen se ei välttämättä ole enää hyvä kirjoittaa niistä, jos minkä jälkeen se niin julkisuus vaan pönnittää, niin vaikea sanoa, että missä vaiheessa se tulee vastaan. Mutta ehkä jotenkin sitten sen kaiken sen kirjoittamisen pitäisi tähdätä johonkin, eikä vain sensaatioon, että vaikka tehdään selväksi, että on joku ongelma, vaikka väkivallan uhka tai tähän paljastus, kaivetaan joku yhteys, näytetään, että joidenkin ihmisten, joita ei todellakaan pitäisi olla kytköksiä näihin tyyppeihin, on semmoinen kytkös, tai tehdään niiden patriottien elämän hankalaksi kaivamalla kaikki paskaisella niistä, mitä on vaikka käräoikeuksissa niiden arkistoissa tietoja niistä. Niin, siis mun tää nyt kyse siitä, että uutisoidaanko vaan siitä, että tämmöinen hyökkäys on tapahtunut, vai tuodaanko esille, että tämä ongelma tässä on se, että niinku, et ihmisten niinku, poliittisia toimintavapauksia rajoittuu. Et sitähän se väkivallan uhka tarkoittaa niinku, pahimmillaan. Et, ja se on niinku, se perimmäinen niinku, suuri ongelma siinä tapauksessa, että et jos tässä nyt olisi käynyt niin, että me oltaisiin jouduttu keskeyttämään tätä tilaisuutta esimerkiksi, sehän on sitten Danto esille myöskin Oulun tilaisuudesta. Että totta kai pitää istua alas ja jatkaa tilaisuutta ja niin käsitellä näitä asioita loppuun niin kuin avoimella ovella. Että mun mielestä pahinta, mihin se väkivallan uhkaa tai sen niin kuin toteutussa muodossa voi johtaa, on se, että me ei oltaisi pidetty tätä keskustelua tai että me oltaisiin jouduttu lähteä täältä. Niin, ja sitten vielä on kuitenkin tärkeä kuitenkin sitä, että Kasvi mainitsi tämän, että me niin ruvetaan matjoilemaan ja turbiinille idiootteja. Ei ole varmaan sitä kysynyt, mutta kuitenkin totuus on se, että ei missään nimessä, ei tämä keskeytys tämä tiedossa, joka tuleekin keskeytymään mitään, mutta myös, että ei keskeytä meidän ajattelutyyli. Siis tarkoittaa, että ei tule sitten, että nyt varmuuden vuoksi mä en halua niin kuin sanoa sitä tai kerro tuolta sitä, että paska kyllä. Mä sanon vielä jopa enemmän nyt. Siis todistusfakta, eli tämä on se, että ei missään nimessä tämmöisiä pieniä tulee niinku rajoita ja meitä ja vielä tulee niinku syntymään joku pelko meiltä. Pelko on itse paha. Se on hyvin luonnollista, että sitä tuntee. Niin on. Mä olen samaa mieltä siitä, että se nimenomaan se, että se rajoittaa, niin se on suuri risi siinä. Tämä on tietysti tärkeää, että me muistetaan sen, mitä me nyt tässä on tämmöinen toista, että nämä ei ole tavallaan poliittisia vihollisia. Nämä on järjestysuhka, tai siis väkivallan uhka. Tai siis niillä ei ole ehdottaa mitään poliittista vaihtoehtoa ja pitäisi haastaa. Ne ei pysty sanomaan mitään uskottavaa yhteiskunnasta, mutta niiden uhka on se väkivalta, ei mitään muuta. Ja tavallaan sillä tavalla niitä pitää käsitellä, niin pitää antaa just tämän verran huomiota. Mutta muut, jotain muun kehitys. Niin, mä menin, kun tyyliin rasisti näyttää tosi paljon lähtevän opintomatkalle ulkomaan, tai tuntuu, että liikehdinnän jotenkin metodit on otettu ulkomaalta, mutta sitten jos antirasistinen toiminta on paikallista, tai sellainen liikkuu, että rajojen yli vähän vähemmän. Ja Suomessa näin siirtolaiskysymykset on ehkä vaikka lyhyen aikaa käsittelyssä, niin onko siellä jotain, mikä on seuraava liike tavallaan, että miten me lähdetään tekemään, kun no, siis kyllä sellainen tavallaan tämän laadullisen muutoksen esille tuominen, tai se mitä me ollaan tehty tällä kirjalla, niin se oli myös sellaista työtä, mihin me saatiin niin, tavallaan paljon apua myös Ruotsista, koska siellä niin, paikalliset toimijat oli käynyt tätä keskustelua huomattavasti pitempään. Et silloin Ruotsin jälkeen niin minä ja Dani ja myös Mikkeli me alettiin kääntää siis ruotsalaisten tekemiä tekstejä Breivikistä, niin kuin äärioikeiston muuttumisesta, koska sitä samantyyppistä analyysiä tai ylipäätänsä keskustelua ei ollut Suomessa. Eli mun niin kuin ehdottomasti niin kannattaa seurata sitä keskustelua, mitä käydään muissa maissa, mitä muualla käydään, koska se on niin kuin tavallaan sillä olisi ollut tarvetta myös huomattavasti jo aikaisemmin esimerkiksi Suomessa. Sitten toisaalta
voidaan myöskin oppia muualla tehdyistä virheistä, mitä tulee esimerkiksi antipassistisen toiminnan järjestämiseen. Siis mä sanoisin, että on kolme tasoa ainakin. Yksi on se, että ne toimijat, jotka toimii poliittisesti, niin ne pitää haastaa poliittisesti ja pitää tavallaan terveyttää sitä analyysiä siitä, että mikä niiden muodostama poliittinen haaste on. Sitten pitää tutkia enemmän, helvetisti enemmän, jotenkin siis sitä, että ketä nämä on ja tehdä niiden, ja varsinkin näiden väkivaltaisten tyyppien elämä hankalaksi. Silleen, niin kuin mä sanoin, jo kaivaa kaikki paska esille niistä, mitä mä löytyy. Ja sitten kolmanneksi, ilman että lähdetään mihinkään antifaa, fasistit, jengisotiin, kuitenkin jotenkin pohtia sitä, että mitä se tarkoittaa, että on nyt väkivaltauhkoa, miten me voidaan parantaa meidän turvallisuuskulttuuriin, miten voidaan pitää huolta siitä, että ketään ei puukoteta meidän tilaisuuksissa ja kaikki voi tuntea olonsa turvalliseksi niissä. Vielä kysymyksiä. Niin. Lupan edustajat, kun olen kysynyt sanomaan, että ei ole niin ääriöihin vaikka järjestö, joka niin kuin kannattaa väkivaltaa, että on kansallisuusmattori, jotka on vain yksilöitä, jotka tekee väkivaltaa, mutta järjestöä ei ole väkivaltainen. Ja on myös ilmoittanut, että on niin kuin analyytisään eri mieltä kuin te kirjan kirjoittajat. Joten te olette mitään näkemystä, mitä on niillä valittu tällaisen niin kuin strategian. No, todennäköisesti tietenkin, että se ei ole mitään mikään kansallisen turvallisuuden uhka, mistä se joku huolehtii, vaan se nimenomaan uhka tiettyjä toistaiseksi suhteellisen marginaalisia ryhmiä kohtaan. Mä luulen, että me ollaan käytetty enemmän aikaa suoraan sanottuna tämän ihminen tutkimisen joku Supon analyytikot, että se on sen määrän kökkö jotenkin se teksti, mitä ne on tuottanut, tai se on niin pinnallista analyysiä, ja mä luulen, että myös se jotenkin käsiteaparaatti, mitä ne käyttää, tai se pohja, mikä niillä on, niin millään ei ole ymmärtää tätä ihmiötä on paljon rajattuneempi. Niin ja se käsitteistö, mitä ne käyttää ja sitä analysoimisen tai tutkimisen muotoa, niin se ei myöskään jätä tilaa minkälaisille niin kuin poliittisille analyyseille tai johtopäätöksiin, mitä me ollaan niin kuin ollut tehdä niin omaa tässä kirjassa. Ja se, että pystyt tavallaan laskemaan tai analysoimaan mitä eri liikkeiden, niin kuin, just tämä pelikenttä, mistä puhuin. Supo ei niin kuin sellaista tee. Niin siis Supo ei vaikka sanoisi, että jos persojen ehdokkaat heittää tai kansanedustajat heittää homofobisia kommentteja, niin on paljon tärkeämpää, että voidaan järjestää Pride Mass rauhassa, niin ne ei tavallaan laske yhteen sitä, että okei, nyt on nämä patriotit ja ne muodostaa sen turvallisuusuhan, niin sitten on nämä persot, että se on joku kokonaisvaltainen ilmiö, joka, tai siis tavallaan vaikutus, joka syntyy siitä, joka pitää ottaa huomioon, vaan niillä ne pystyy vaan katsomaan sitä ilmiötä täysin eristäytyneenä. No, meillä alkaa aika varmaan loppua pikkuinen ja kesken vielä kerkeä ehkä pari kysymystä, jos joku haluaa kysyä vielä. Kuka suunnittelee se kirjan käänsi, kun se kaikki on hyvä, mutta se on huonoa. Se on ilman kaveri. Älä sano se, mikä kaveri. Anteeksi. Mutta hyvin nerokas, sillä se on niin huonoa, että se on koko unohtanut. Onhan se edistää hyvin. Kyllä. Mä haluan tehdä tämmöisen niin kuin shokkipaljastuksen, ettei ole yhtä rumoa kuin se eka kerran. Vielä kommentteja, kun hän sisältää tämän kirjan kanteen. Perinä, että on aikalaan. Voisiko joku nyt sanoa, mitä sillä tyypillä kävi? Joo, tämä oli hea ollut. Tehtiin, että mukaan sairaalahoitto on toinen tyyppi. Ei nosta mediaa, hän kysyy yhden kysymyksen. Helsingin Sanomat lehti minulta, niin jollakin on tilanteesta kuvaa ja haluaa lukia kuvaa. Ottakaa tämän kysymyksen.